Mekkönen! Oi, Janne, että se ei vähän. Jalkoihin! Ja yli vaan, Antti. Siitä rauhallisesti, nätisti. Tässä kaiutaan rauhassa. Selkeä se... Rauhassa sieltä kaartista ohi. Käännä vaan. Aivan Antti rauhassa. Jalat väliin ihan normaalisti. Henkistä Jari! No niin, pyörätä, hyvä Antti! Ja mounttiin, sait pisteet. Lantion kädet työnnä sinne. Rauhassa vaan. Kippa jalat sinne. Johdat 6 pisteellä. Rauta siihen. Passa mennä sinne vaan. Käänny. Mene. Kyllä se taipuu. Hyvä läpää. Kädet kaverin lantoille kädet. Sieltä työnnät lantiolle, ei etupuolelle sinne lantiolle. Työnnät sieltä, lähdet puntta. Älä päästä Antti tuuppaamaan. Lähde hakemaan sitä juujia vaikka jos sulla on irtonainen. Kierrä, käänny, mene, kääntyy, liiku. Ei riitä. Liiku, mene. Käänny. No niin, sieltä se juji. Hyvä oli Antti. Mikko!